Alahärmän kisan kasvatti Olli Kunnari on isossa roolissa Turkissa alkavissa olympiakarsinnoissa. Maajoukkueen yleispelaajana häärivä Kunnari tunnetaan loistavasta lyöntitekniikastaan sekä viuhuvista hyppyaloituksista, jotka usein päätyvät ässinä kenttään. Kunnari pelaa nyt jo 4. kauttaan ammattilaisena Ranskan pääsarjassa. Miten Härmänjättä pärjää Ranskassa? No ihan hyvin on pärjännyt, että tosiaan 3 vuotta siellä ei pelannut, että on neljäs menossa, että ihan tyytyväinen on kyllä ollut. Olli Kunnarille lajivalinta ei tuottanut suuria ongelmia. Jo pikkupoikana hän haaveili lentopalloilijan ammattilaisurasta. No Pohjanmaalla valinnat oli aika vähissä, että se oli pesäpallo tai lentopallo ja onneksi meillä ei ollut pesäpalloa niin hirveästi siellä Alahärmässä, että tuli sitten valittua lentopallo ja siinä on tietenkin ollut koko perhe ja suku on aika vahvasti lentopalloihmisiä ollut silloin, että kyllä se on sieltä puolelta vähän veri vetänyt. Nuoren miehen unelma pelaaminen olympiakisoissa on nyt lähempänä kuin koskaan, mutta silti hyvin kaukana. Jos joukkue äityy EM-kisojen parhaiden pelien hurmokseen jokaisessa ottelussa, voi unelmasta tulla totta. Totta kai se on se olympiapaikka, mikä on sitten varmasti jokaisen kaverin haave tällä hetkellä ja se on sen verran konkreettinen kuitenkin, että se on helppo itsensä on saada niin kuin syttymään näihin ja yrittämään sitten kaikkea täällä harjoituksessa, että on mahdollisimman hyvässä iskussa sitten, kun pelit alkaa.